kootusti tunnin lopussa. Menisikö Onni seuraavaksi? Mä voin olla seuraava. Sun aiheen teema sopii paremmin tunnin loppuun. Onni. Silloin vähän huono olla. Mitä sä sitten koulussa teet? Tartutat muut oppilaat ja opettajat. Mä oon kipeä. Onni, ole hyvä. Applikaatiot. Muista artikulointi. Applikaatiot eli mobiilisovellukset ovat alusta Nyt ei olla sirkuksessa, vaan äidinkielen tunnilla. Pelleily sikseen. ovat alusta asti koodattu. Mitä tää nyt on? Onko sulla purkka suussa? Afrikan. Onni, ole! No mitä te käkätätte? Tässä on vaan hyvä saris. Mä en todellakaan mene kouluun tänään. Onks paha darra? Ei tarvaakaan. Mut sulla on se Opon tapaaminen. Ei saakeli. Paljon kelloa? Sä ehdit vielä, jos sä lähet nyt. Uskainen kyllä vihaa sua muutenkin se esse-jutun takia. Suosittelen sua korkeata nytkin Sörkän lukioon. Tale! Et pidä hauskaa siellä koulussa. Hei, onks joku nähnyt mun avain? Onnea vaan. Kyllä mä katsoin yhden hurskaisen hoidon. On saanut sen verran vakuuttavaa olla. En epäile hetkeäkään. Hei, sori. Ratikka oli myöhässä, kun joku idiootti oli parkkeerannut keskellä raidetta. Istuhan alas, niin päästään aloittaa. Mä olenkin tässä odotellessani ehtinyt tutustua sun tulevaisuuden suunnitelmiin. Hyvät näyttää, eiks niin? Sä oot merkinnyt sun ykkösvaihtoehdoksi Ressun lukion. Niin, eikö se ole paras? No, mä haluan asettaa tavoitteet korkealle. Vähän haastetta. Kannattaisikohan sun ensin asettaa omat käytöstapas edes jollekin tasolle? Mä pyysin anteeksi, kun mä oon myöhässä. Mutta mikä sulla on päässä? Sisätiloissa. Sori, mä en yhtään tajunnut. Mut niin, mä kyllä tajun sen, kuin tärkeää on antaa fiksu vaikutelma. Ja mä pyrin siihen joka tilanteessa. Kaiken keinoin. Mitä, onks mun hiukset uudestaan? Sammunut kuin saunan lamppu. Tai moi. Mitäs menee? No, eipä kummemmin. Mitä Mimmi? Lähet sä baby derivoimaan mukaan? Mitä ihmettä sä duunaat? Mitään. Ihaile vaan itteeni. Jäbän viihdearvo ei ainakaan laskenut, olit sä lukiosta et. Varmasti pärjään paljon paremmin, kun sä et oo siellä säätämässä. Sitä paitsi, kaikki muijat täällä käy ihan kuumana meitsi uuteen lukkiin. Joo, no lasit on ihan siisti, mutta onks nyt pakko pitää sisällä? No niin joo. No mitä sä nyt hihität? No katoppa tonne. Ei hemmetti. En mä voi mennä tän näköisen huomen kouluun. Mitä jätket? Kato taas maan. Sitten tulee jokin limudiskoa. Tuolla kunnen voimojaamaa. Me ottaa. Onko siellä alkoholi? Onko siellä alkoholi, se kysyy? No totta kai se on, ei kunnolla. Tarkistu vaan, että on tarpeeksi promille.
Bileet voi alkaa. Pelle on saapunut paikalle. Styri tavaraa. Näistä on. Vanessa. Cheerleadereiden johtaja. Saako illan vilkuissa vaan silsilmä? On vai? Näet sä nyt? En oo sikin uskonut. Kande varmaan toimeeksi muuttaa mielensä. Tulisit sä tanssiin? Mä en oikein osaa. Mut sä oot cheerleader. Mut sähän kuulemma tanssit enemmänkin. Voisit sä näyttää? Ehkä mäkin sit uskaltaisin. Please. Vaan sulle baby mitä vaan. Sussa on jotain samaa kuin Justin Timberlakeissa. Osaatko mitään muita muuveja? Toi Talen kanssa yksi suuri. Voit sä tehdä jotain? Sinulla on itseäsi ihan totaalisesti. Ei se mun syy, en mä sitä pakottanut tohon joroon. No mitä nyt? Kaikki nauraa sulle. Iida, älä nyt pilaa Talen showta. Niin just. Jengihän käy ihan kuumana. Sä oot vaan niin kännis, et sä et tajua mitään. Sä musta sykkäinen siitä, että mulla on säätöä jonkun toisen kanssa. Joo, oon. Mä oonkin aina halunnut tollasen kännisen reppanon. Eiköhän me lähdetä tekemään vähän lähempää tuttavuutta tonne saunapuolelle. Irti musta. Luuletko, että mä oikeesti lämpenisin? Sä et oo Justin Timberlakeen nähnyt, värissä on missä. Antaisit pikku Talelle vähäistaukoa. Mitä sä oikein touhut? Et sä oikeesti pysty venää, että sä näet sen seuraavan kerran. Ei kun en mä tiedä mitä tää on. Voit sä lopettaa, että alkaa käydä pikkusen häiritsemään? No ei pysty! Hirveä syy. Jäbällä on joku seksitauti. Tuliko teille pahakin sana, Harkka? No ei kai mitään, mitä ei voi selvittää. Parempi sopii asiat heti. Katsotaan, onko poika kotona. Mitä sä säädät? Poista vaan turhia viestejä. Mä joltain naisilta. No ei kun vanhoja lähetettyjä. Tuskin näkää kellekään naisilla on lähtenyt. No mitä sä lässytät? Kai näkin katsojat, kelle ne viestejä lähettelee. No sun ei kansi kovin iso tekstaripakettia se tosta. No niin, lopettakaa nyt. Kalli toi pukeutuukin. Oot se joku cheek? Musta on ihan kiva lippis. Ostettu sun päivän omassa rahalla. No pääs vissiin katuusko tuus loppumaan. Mitä hebe? Mikä pössis? Äijä saa ole sluibaa.
Terve! Sale bustanst ja säger sluibaa. Mitä? Missä on Ale? Ei kun mä vaan... Ai, sulla on taas naamiaiset, joo. No on mullakin melkoinen show, kun pitäis kuvata sitä Osmo musiikkivideoa ja mun piti tulla ottaa vaan antamukset välille, kun mä unohdin sen. Vaari hei. Onko sun paina mulle massi uuteen käppiin? Häh? Siis, onko sul antaa mulle rahaa uusiin vaatteisiin? Oota. Nyt, no, tossa on kai sillä jotain alesta. Terve! Tällä rennolle hengaamisella on jäätävää aikaa riittävästi. Onks kelpaa? No en mä ainakaan ite oo saanut tämmöstä aikaa. Niin, kun ajattelit selvitä lätkämusalla. Oot aikamoista jeesustelua meidän MC-talolla, että mitä muutakaan voi soittaa. Mikä MC? Se näyttää olevan uusi koru. Missä ton pöllit? Mihinkään se meidän koetanssi on jäänyt? Hei, mä käyn katsomassa, ettei se ole jäänyt Amanda puolelle haaveilemaan. Moi. Mitäs täällä teet? Tulin tanssiin. Tanssimaan. Tää nyt ihan tarpeellista. No on. Kun mä en oo ikinä ajanut edes partaa, niin... Lopeta toi valittaminen. Hipstermimit ei digaa karvoista missään muualla kuin ylähuulen päällä. Ja sä haluat olla varmaan eduksessa. Ja päällikkökin näyttäisi aika paljon isommalta, jos puutarha olisi parturaitu. Ja siitä Sanni varmaan arvostaa. Missä pahjannut tällaisen partaa? Niin, ja siellä kävi flaksi. Et vedä vaan kekkoseksi asti. Et sä ihaile sitä vaan mikä siellä kestää? Nyt mä ymmärrän. Sä ajelet sen sääriäs. Koittasit ite, tää ei oo niin helppo. Et sä löydä sitä. Siitä se tuli sitä poikki. Tuli ihan sairas haava. Tee jotain! No mitä mä voin tehdä? En mä tiedä, jotain! No, mä osaa. Nyt jumalauta. Näytä, onko se paha? Mitä te teette? Aha. Vai ihan normaali meininki täällä? Toi varmaan sattuu. No tyhmäkö lähtiä syrjittää? Se halusi varmaan tehdä vaikutuksia johonkin tyttöön. Vähän niin kuin sä, kun hyppäsit sieltä tornista. Please, älä muistuta siitä. Siis se uimahousujen katominen, se oli yksi mun noloimpia hetkiä ikinä. Mä muistan sen aina. Silloin me 2 tavattiin ekan kerran. Rannalla. Kun oli kesä. Ja lämmintä. Hei, oot sä nähnyt sen japanilaisen kilpahevosvideon? Se on ihan hillitön. Ei mun pitäisi varmaan lähteä. Pitää lukea kokeisiin. Oho. Mikä tuli? Tää vauva potkii. Oikeesti? Ja vielä aika lujaa. No kokeile. Siis, mä tunnen sen. Iskalla lämpimäisiä, nää pullat on justiinsa tullut uunista. Hei, mikä juttu tää nyt oikein on? Mä järkkäsin sulle treffit. Sä oot niin hieno ja ihana tyyppi, että en mä voinut vaan katsoa vierestä, kun sä turhaan haikailet jonkun varatun perään. On se varattu. Arnikin on sinkku. Ehkä se saa sut unohtamaan sen sun ihastuksen. Mä menen nyt. Jääkää te rauhassa juttelemaan. Talekin hei tanssii. Ehkä te voisitte suunnitella jonkun yhteisproduktia.
Olisi ihanaa päästä pitkästä aikaa katsoa balettia. Tiedätkö, meneekö oopperassa mitään hyvää? Haluatko sä toisen limun, jos mä haen? Joo, vaikka. Mä ottais vielä toiset limut. Okei. Okay. Siru, täälläkö sä ootkin? Mä luulin, että sä oot lähtenyt jo kouluun. Me mennään Talenkaan yhtä matkaa. Jaha. No se on mukavaa, että teistä on tullut ystäviä. Turvallista koulumatkaa. Mä olinkin kuulevinani sun äänen. Eihän Seppo ole kotona. Seppo lähti kaupungille asioille jo ajat sitten, joten meillä on enää hetki aikaa pohtia meidän sotasuunnitelmaa. Joo. Mennään. Iida odottaa. Tuolla se sun suuri rakkaus on. Shh. Me juttele sillä. En mä viitti. Mene nyt. Se kannattaakin tehdä. Moi Iida. Moi. Tässä me nyt sit on. Ihan niin kuin sä pyysit. Mitäs tarkoitat? Mitä juteltiin eilen netissä? Sä haluaisit puhua munkaan tänään. Ja mistähän aiheesta? No teidän treffeistä tietysti. Luulitko oikeasti, että mun muija olisi susta kiinnostunut? Mä sulle netissä viestittelin eilen. Ei Iida. Sä teit siis mitä? Mä näppäilin tätä meidän pikku dalee. Eiks ollut ihan hyvä lähtö? Vai mitä jätkä? Ei tosiaan. Mun nimissä sä et kirjoita nettiin enää mitään. Älä nyt viitti. Satiaisista. No meillä on satiaisiin tosi tehokas lääke, mutta se on näköjään just loppunut. Ihan pieni hetki, niin mä haen varastosta lisää. Okei. Oliko taas niin vaikeeta? Mitä ihmettä sä riudut?